Kadettineitojen alle 47 kiloa sarja, Female Cadets Under 47 kilos category. Kolmas ja pronssia, Maiju Hanhinen, Suomi, Finland. Toinen ja hopeaa second and silver medalist, Loren Zarei, Ruotsi, Sverige, Sweden. Ja voittaja tässä sarjassa, the winner in this category and the gold medalist, Luise Maria Muisniise, Latvia, Latvia. Kiitos neidot, thank you ladies. Seuraavaksi Maria Muisniise, Latvia, Latvia. Kiitos. Ja seuraavaksi mies kadetit.